No kerro Jarppi, mitä sulle tapahtui hypyn aikana? Tein parhaani, parempaan suoritukseen en pystynyt ja nämä on paskalurahti housu. En tiedä oikein. Jotenkin vatta vähän kuralla tai se jotenkin ohkaa sen piiliman alla tuolla pohjoisessa. Mutta siis mun mielestä siinä ei ole mitään sairasta, koska se voi tapahtua kenellekään vaan. Mutta se mikä siinä on sairasta, että siinä vaiheessa kun mä oon pyyhkimässä niitä mun pitkistä kalsareista, niin siinä on kaikki äijät plus Jarno kameran kanssa niin kuvaamassa sitä mun siisteytymistoimenpidettä, niin siinä on jotenkin sairasta. Jukka. Mun mielestä se oli vaan hienon näköistä, kun mies oikein hääräsi. No, miksei sitä nähty jaksossa? Siis me ei kuitenkaan haluta olla ne duutsanit, jotka muistetaan vaan sillä, että paskoo housuja. Tai ainakaan mä haluan olla. Mutta se mun mielestä todistaa vaan sen, että ei me olla tästä niinku aikuisiksi kasvettu, vaan samalla lailla niinku 1-vuotiaat, niin vielä paskotaan housuja. Mutta ehkä se niinku, no en mä tiedä oliko se virhe, koska turhaan noita ruveta salailemaan. Mähän olisin voinut mennä niinku ylhäisessä yksinäisyydessä niin vähän kauemmas tekemään sitä siistiytymistoimenpidettä, mutta oli kuitenkin pakko kertoa kaikille, niin kuin jakaa tämä ilosanoma. Ja kuinka paljon riemua se toi kaikille.